Moro moro, pitkästä aikaa ajattelin tehdä tällaisen videon, otin mukaan, tai siis tää on tällainen haastevideo, otin tähän Aaron mukaan, ekaa kertaa nähdään mekin, Yes. mutta no, tässä olisi nyt idean tehdä tällainen Whisper Challenge, mikä on tehty mun kanavalle kyllä aikaisemminkin, mutta mä oon postannut kaikki videot, kun mä uudistan vähän kanavaa ja muuta, sitä aloitan nyt kunnolla, et nähdään kohta haasteen Yes. merkeissä. Puhu jotain. Moi. No en mä tota kuulu, mut ootas mä aloitan. Puhu nyt! Jällä ylvä. Joo, noniin. Terveystalo. Kevi, Terveystalo. kevyt oot sinä. Terveystalo. Terveystalo. Ota joku toinen sana, mä en tajua tosta yhtään. Okei. Juna-asema. Muhahaa. Juna-asema. Mua Junat, suku. ratsastaa. Juna-asema. Ihan sama. Juna. Nukahtaa. Juna-asema. Sulla on nuha. Juna-asema. Oot sano mikä se oli? Juna-asema. Juna-asema. Silleen tälle juna. Silleen hitaammin. No. Joo. Noniin. Timo Soini. Timo Soini. Ismoa. Timo Soini. Timo Soini. En mä tajua. Ai. Mikä toi sana oli? Timo Soini, se oli se edellisessä. Vittu mä oon huono tässä. No, Jeesus. Kettu. Jeesus. Kenguru. Jeesus. Ehu. Jeesus. Ehkä. Jeesus. Vie- Jeesus. Leveä. Jeesus. Jeesus, semmonen... Keskusta. Jeesus. Sano toikin. Jeesus. Jees. Vittu, miksi mä ymmärrän näitä sanoja? Mä oon ihan sikahuono tässä. No otetaan helppoja. Auto. Auto. Noniin. Koira. Koira. No niin. Kuulet sä? Häh? Kuulet sä? Noniin. Vittu mä keksin enää. Kuva. Kuva. Joo. Oliks kuva? Oli. Ah. Vittu mä keksin enää. Yeah. Mä en keksi enää. En mä tiedä. Mä en keksi enää. Sä et tiedä. Mä en... Vielä. Kuuletko mua ollenkaan? Okei, hyvä. Vesi, Vesi. lätäkkö, Lähti. lätäkkö, Vesi. lätäkkö. Lätäkkö. Okei, hyvä. Koira, Koira. puisto, Koira puisto. Puisto. Joo. Ota. Niin. Nainen. Kaljalla. Sopii yhteen melkein. Nainen, Kalja. nainen, Kali. nainen. Ka. Ei kalja, ei kalja. Nainen. Kaija. Nainen. Kani. Nainen. Nainen. Nai. Nen. Keli. Nainen. Kalikeli. Okei, otetaan toinen sana. Huvi. Huvila. Hyviä. Huvila. Huvila. Joo. Mitä helvetti? Puuro. Penkki. Pesi. Puupenkki. Puupeli. Puupenkki. Puupela. Puupenkki. Peli. Penkki. Pele. Penkki. Pesi. Penkki. Pelillä. Okei. Joo. Ikkuna. Ikkuna. Putki. Putki. Pusi. Putki. Putki. Joo, hyvä. Vihreä. Vihreä. No okei. Alusta. Häh? Alusta. Kusi. Alusta. Puska. Alusta. Alussa. Alusta. Alussa. Ta. Alusta. Joo, hyvä. Moottoritie. Potoksi. Moottoritie. Poltto. Mikä? Moottoritie. Polttolitku. Moottori. Poro.
Moottoritie. Moottori. Poltti. Ei ku moottori. Moottori. Tie. Vesi. Tie. Tie. Moottori. Sikiö. Tie. Moottoritie. Joo. Pesualusta. Pesualus. Ta. Ta. Okei, no hyvin. No, mikä se olisi hyvä? Nurmikko. Kulmi. Nurmikko. Ei kyrpikkö, vaan nurmikko. Kolmio. Kulmio. Kölmiö. Nurmikko. Kurpitsa. Nurmikko. Nurmikko. Noin. Eiköhän se ollut siinä? Joo, sellainen video tällä kertaa. Oli ihan mukava. Aaronkin näin niinku ihan ekaa kertaa. Pyysi mua vaan niinku moikkaamaan. Niin sit kelattiin, että tehdään hauska video. Katsotaan nyt mitä seuraava video tuo tullessa. Et ollaan kelattu, että tehdään coveri yhdessä niinku jostain biisistä. Katsotaan nyt miten se menee. Et siihen menee nyt kyllä aikaa tosi paljon. Mutta joo, tosiaan jatkan vlogaamista ihan täysillä nyt tästä päivästä lähtien. Kiva, että katsotte video. Nähdään seuraava video. Moikka! Alko. Joo, sekka. Mä pystyn leikkaamaan. Joo, moro. Me ollaan... Kova. Joo, siis me ollaan Aaronkaan tekemässä challengea. Whisper Challenge, joku tällainen. Ollaan tehty kanavalle vähän saman tyylinen jo kerran, mutta mä oon poistanut kaikki nuo videot, koska mä en... Otetaan uusi. Moro! Ei ota uusi vielä. Moro! Niin. Jatka vaan. Jatka. Moro niin. Okei. Pieni tauko.